johtajien tekemään tiettyjä asioita. The leaders of churches in Finland needs to do three things. Seurakunnan johtajien tulee tehdä tiettyjä asioita. Number one, Numero 1. they need to encourage their members to begin to preach the gospel of Jesus. Heidän tulee rohkaista heidän jäseniään saarnaamaan Jeesuksen evankeliumia. This is the time for church leaders to encourage their members to preach the gospel of Jesus Christ. Tämä on nyt aika seurakunnan johtajien rohkaista heidän jäseniään saarnaamaan Jeesuksen evankeliumia. This is the time for church leaders to promote the gospel of Jesus Christ. Tämä on nyt seurakunnan johtajien aika So that people promotoida, can be saved. että ihmiset voivat tulla pelastetuksi, So that people can change. että ihmiset voivat muuttua. Number two things they need to do. Numero 2 asiat, mitä heidän tulee tehdä. Number two things that the church leaders need to do in Finland. Numero 2 asioita, mitä seurakunnan johtajien They tulee need tehdä. to start to disciple their members. Heidän tulee alkaa opetuslapseuttamaan heidän jäseniään. They need to start discipling their members. Heidän tulee alkaa opetuslapseuttamaan heidän jäseniään. Teaching them the gospel of Jesus Christ. Opettaen heille Jeesuksen evankeliumia. Teaching them the scripture. Opettaen heille kirjoituksia. Teaching them to know the difference between hyper-grace and legalism. Opettaen heitä tekemään erotuksen tekopyhien ja pyhien välillä. This is the time to teach the follower of Jesus the true gospel of Jesus Christ. Tämä on nyt aika Jeesuksen seuraajien opetuslapseutukselle. And number three things that church leaders need to do. Ja numero 3 asioita, mitä tulee tehdä. They need to transform their society by teaching the word of God. Heidän tulee muuttaa yhteiskunta Jeesuksen evankeliumin kautta. So we need a teaching priest. Joten me tarvitsemme opettavaisia pappeja. People that will teach the gospel of Jesus in truth. Ihmiset, jotka tulevat opettamaan Jeesuksen evankeliumia totuudessa. People that will not be afraid to teach the Bible according to the Bible. Jotka eivät tule olemaan pelkääväisiä opettamaan Raamattua niin kuin Raamattu on kirjoitettu. Teaching priests that will not be talking about feelings but talking about the gospel of Jesus Christ. Jotka eivät tule puhumaan ihmisten tunteista, vaan Jeesuksen evankeliumista. Teaching priests that will not be selecting words to use and the one not to use. Että papit opettavat täyttä Raamatun evankeliumia, eikä valikoi sieltä asioita, mitä opettaa. That will preach the full gospel of Jesus Christ. Jotka tulevat opettamaan täyttä Raamatun evankeliumia. Hallelujah. Halleluja! This is very important. Tämä on hyvin tärkeää. I understand Minä ymmärrän, that in Finland että Suomessa we don't want people to feel bad. me emme tahdo loukata ihmisiä. I understand Ymmärrän, that in Finland että Suomessa you don't want people to get angry. ette halua suututtaa ihmisiä. But the same thing applies to us. Mutta sama asia pätee meihin. We must not keep the truth away from people. Meidän ei tule pidätellä totuutta ihmisiltä. So because you don't want people to feel bad, Koska sinä et halua loukata ihmisiä, you must not keep the truth from the Bible from them. niin sinun ei pidä pitää Raamatun totuutta heiltä. You must teach them the gospel of Jesus according to the Bible. Sinun on opetettava Jeesuksen evankeliumi heille niin kuin on kirjoitettu. You must teach them the word of God that will make them to repent from their sin. Sinun on opetettava heille Jumalan evankeliumi, että he voivat tehdä parannuksen synneistä. Unbelievers should not be free to committing sin